Tuollainen sormus ja pempeni maa, sielen kerralla. Ja toisen sormun tyttöni vein, makkaa uuden kuntoinen. Pääradada, siellä rakkauden ystävä kultainen, on tuon korvien lämpöisen liekin. Hotellissa iso kirjoittaa maalla, ei oikein kössään tunturissa, mutta rakkauden halvimella, rakkauden tuoliin jo, rakkauden isänmaa. Lami Rembrandt, I love you, kiss me, people, I love you, I love you, oi rakkaus tuo ystäväni. Love old friend, I love you. Friend, I love you. Ystävän kaveri, on koti lapsuuden maisema. Muistakaa, luottamus, sydän asian uskottava rakkaus. Vaiheessa.